Sudet. Taas PvP:ssä. Kato, siellä oli Fireteam. Fighters of Sparta. Work together, and you might survive. Joo, siellä on täydet. Hei, nää on ne samat. Onks nää ne samat? Ai samat, mitkä liivas äsken. Jotte turpaa ihan saatanasti. Ei vittu, mata, sotkaa. Ei se kuollu se jätkä? Mä ammuta. Oi vittu. Mennäs mä ammuta tää jätkä. Varpa kuiten, ne tulee siitä ovesta kohta. Joo, tulee nyt. Oi. No, hyvä. Hyvä hämmö. Sain yhden. Se yritti diffuser right. Ah, tosi. Joo. Se on siellä vielä, se meni sinne alas. Mä sain yhden granaatin. Hei. Lähtikään meni. Siis muistan tiipäkkää. Joo. Aina jos me saadaan kaikki tapettua, niin pitää tiipäkkää lähteä tanssiin. Mutta viimeinen. Ei, huhhuh. Vähän pelästi. Ei vittu, mitä Monte Carlo, onks nää tosissaan? Oi, varoita. Kato, kun takaa heveilis. Tää mihin viime? Joo. Taas tulee tuolta yhdestä doorista. Heavy ammo on the way. Oho, just sopivaa. No niin. Heavy ammo available. Saatko mä laittaa nyt toista, ottiks vihut? Tuolla... Ne menee noin... Eikö ne... Joo, ne otti. Joo, sieltä tulee vaan rakennettiin. Pitää varmaan mennä sinne, kuplaa suojaa. Nyt tuossa on Blade. Oi Golden. Golden. Menkää pois. Missä se oli? Se on tuolla takana. Siis se laittoi Golden Gunni. Oi jumalauta! Onks se vielä? En mä tiedä. Ei. Tää Nova. Voi juma. Oma Blade. Taas Golden Gunni. Tää on koko paska. Mä oon taas kohta kuukla. Kassi, heittäkää. Ai niin. Tää tulee vihu. Ei vittu! Ei helvetti. Mä otan sen veksillä. Voisikohan hakee kuplasta aina vähän vauhtia. Another battle won. Mitä lähtee sinne menemään? On to the next fight. Taas. Mitä helvettiä? Miksi ne voinut lähteä aikaisemmin? Mä oon vähän... Skirmish. Me ollaan tuolla. YouTube. Siro TV 2. Nyt joku YouTuberi. YouTuberi ja Scrubs get booted vittu. Näytetään noille vittu Scrubeille vähän. Näytetään kuka saa boottia. Niin, kuka saa boottia. Pakkaan puukkos ja orbittaa. Sit kuon. Mä laitan kuplaa. Heavy ammo inbound. Ei vittu, ne menee hakee heavy. Mennäkkaan vähän kautta kun vielä. Nyt voi ottaa. Joo, nyt mennä. Ne otti kans. Ei vittu, joku myyny se just. Otin Clankin. Aa, Clankki lakaa. Kaikki. Heippa Clankki. Vittu, se on tos nurka. Se on tos nurkas tolleen jumis. Ei joku ole. Ei lehtos se Fireteam lehtos. Varo. Älä. Varo, että tuli.
sniperi tässä suora. Muistakaa, että ne lightningin täällä, noin muut pystyy ampumaan. Siellä on vittu enää se klänkki, kuka muu. Joo, se pitää kassit. Tuolla se on, tuolla se on. Minne se meni? Ympäri tuolla. Vai helvetti! Hyvä, hyvä, hyvä. Jaa kassia. Jaa kassia. Tanssikaa kanssa on kanssa pitoista. Tälle kassitanssi. Se on varmaan no, nyt silleen, että sen täytyy tappaa meidät kaikki. Tossa tulee. Samassa mestaa tulee. Helvetti. Ai mitä helvetti! Sain melkein polven mun suuhun, mutta ei pitty ihan. Nyt sä, tiedättekö se on ihan saatana raivo, älkää antako se tappaa. Ei mä veikkaan, että toi laittaa sen jonnekin YouTubeen, ei vittu mitä pelaa. Varmaan vaihtaa varmaan koos vittu sniperi varokaa. Ei, jos se koittaa se shoulder charge. Ei ku. Niin koittaa. Eikö se kiinni? Ei vittu tota lightningaa. Ei mitään helvettiä, missä seinän läpi veti sillä? Mä olin vittu seinän takana. Ei, silloin ei vaan. No. Ja sieltä löytyy taas. Loppuäkkiä, sit se tulee vittu tappaa. Mä en näe ainakaan mapissa sitä mitään, niin se on ihan varmasti spawnilla. Joo, se ei tulla jossain spawnilla. Veikkaat se on täällä jossain täällä päässä, missä me aloitettiin. Mä meen kattua toisesta. Sit se voi olla kans kyykys jossain, niin sitä ees näy sillä. Täällä on, täällä on. Don't give them a chance to recover. Mitä vittu, missä sä oot? Siitä. Vedit singon näköjään. Joo. Nyt se varmaan spawnaa tänne guide, missä me ollaan täällä. Joo. Se saattaa olla keskelläkin mappi. Täällä on, täällä. Taas sama. Kato se. Se ei saa valunut ampua mua. Hei, täällä on. Hyvä, tämä. Se ei varmaan saa mussua, niin se voit ihan rauhassa vetää. Se on tossa, mä näen. Kato, ei ku ampuuko se? Kato, joo, kyllä se veivaa, kyllä se veivaa. Se vaan kuuma. Ei viti enää ees vetää. Vedetään tätä veivi, veivi. Joo, ei enää jaksa kasvaa. Mitä? Mitä helvettiä? Ammuin sen jallarin ja se ei kuollu. Nyt on kassi paikka. Ei vittu. Miks siis saatana voi lähteä menee? Me ei kyllä tätä vastaa tänne ammuiseksi. Vittu jos mä kuolen taas tohon vittu lightning. Ei nyt vittu mä kuolin sille. Ei vittu. Vittu mikä jätkä. Oh,